onpa muuten kuvan kaunis M3 Pemari. Nämähän on tunnetusti aika vikkeliä vehkeet. Mut hetkinen, näyttäisi olevan sliksit takana tuossa Omegas. Harvemmin niitäkään mihinkään hitaisiin autoihin laitetaan. Tänään me kuitenkin selvitetään, että kumpi näistä on nopeampi varttimaililla. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tänään olisikin äärimmäisen herkullista kahakkaa tarjolla, kun vastakkain asettuu kaksi täysin eri maailmaa edustavaa koslaa. Mennyttä maailmaa edustaa 90-luvun kartanomallin Omega, jossa on sliksit vetävillä pyörillä ja takakontis ämpärin kokoinen holsetti. Ja toisen kaistan ottaa haltuun erittäin näyttävä uusinta koppaa oleva takaa vetävä M3 Pemari. Tänään poljetaan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin lähdetään kiitoradalla sen enempää höntyilemään, niin otetaan päivän kuskeilta pikku kuulumiset. Kirpeenkeltaista Pemariin rankasemaan on saapunut varsinaissuomalainen autokauppias. Morjesta Saho. Morjes. Mitä äijä? Ei mitään. Kaunis kesäinen päivä. Noniin. Ja Pemari kiiltelee kesäauringossa. Kyllä, siinä se on. Mikäs tämmönen Pemari sit on? M3 komppi G80 2021 malli. Okei, eli melko tuore M3 Pemari. Kyllä. Mitäs ei vissiin ihan vakiokampe? Ei, siellä on Marteliuksen putkisto ja se on alusta loppuun. No itse tehnyt se siellä ja sitten on MHD Stage 2 soft. Vähän madallettu ja lippaläppä laitettu, mutta siinä se sit onkin. On aika näyttävä kapine. Joo. Mitä minkä verran siinä suurin piirtein löylyy on? No sitä ei tiedä, mutta lupailtiin 720, eihän niistä ikinä tiedä. No joo, mutta varmaan poistuu jo aika piirteistä. Poistuu. Kyllä. Mitäs sit luulet, että tuommoista vanhan liiton Omegaa vastaan tulee käymään? No tos kun Omegaa vähän näki, niin kyllä uskon, että voi tiukkaa olla. Voi olla, että näkyy perävalotkin. Mutta... Niin, no pian me saadaan selvyys tähän asiaan, niin ei muuta kuin tsempit vetoihin. Kiitos paljon. Tähän väliin voitaisiin hetki jutskata aiheesta, mikä on monella autoomistajalla tuttu, eli autolainat. Monet suhailee nykyään näyttävillä pirsseillä, mitkä on ostettu erisorttisilla lainoilla tai rahoituksilla. Siinähän ei tietenkään ole mitään väärää, mutta tämmöisissä lainoissa saattaa olla korkeat korot ja sen lisäksi vaikka mitä muita lisämaksuja ja tilihoitokuluja. Jos tää kuulosti tutulta, niin nyt kannattaa pitää ne silmät ja korvat auki. Anyfin on palvelu, jonka kautta voi tarkistaa, että saisiko jo olemassa olevan autolainan kuluja madallettua. Voit siis tsekata, että saisitko uudet ehdot sun lainalle. Eli Anyfinillä pystyy tekemään hakemuksen heidän sovelluksen kautta tai sit heidän nettisivuilla. Ja Anyfin antaa sulle tarjouksen, mikäli he arvioi pystyvänsä madaltamaan sun lainan kuluja. Tää jälleenrahoitustarjous ei ole sitova ja hakemiseen sä tarvit vaan kuvan viimeisimmästä laskusta ja jotain lisätietoja. Ja Anyfinin asiakkaana sun auto on täysin sun omistuksessa eikä kenenkään muun. Ja tähän diiliin ei sisälly mitään kaskopakkoja. Tässä olisi vielä koodi AUTO, jolla uudet asiakkaat saa 20 pois ekalta laskulta. Eli jos sunkin pirssi on ostettu vekselillä, niin käypähän kiireen vilkkaa tsekkaamassa, että pystyisikö Anyfin madaltaa sun luoton kuluja. Nyt vaan takas lentokentältä tsekkailemaan, että kullain kiihdytyksissä käy. Ja rankasti modatun Farkku Omegan kanssa kisailemaan on saapunut Oppeleihin hurahtanut kovan tason kepittäjä. Morjesta Tomppa. Morjesta. Mitä johtaja? Mitäs tässä? Kaikki on kondiksessa. Kaikki on kondiksessa. Kaikki Noniin. toimii. Oppelin kanssa on Vampulaan saavuttu. Juu. Omega on tuotu tänne vähän testattavaksi, niin katsotaan miten käy. Kyllä. Kertoisitko sä vähän lisää tästä, että millainen Omega on kyseessä? Joo, eli 95 vuoden Opel Omega B ja sitten siellä on Mersun 5-litrainen V8 M113 ja takakontti saadaan vähän lisää voimaa. Okay. Manuaali, 6-lovinen, ZF ja no siinä ne tärkeimmät. Okei, aika hurja kombo, eli nyt Mersun V8 kone, iso turbo takakontis ja Pemarin manuaaliboksi. Kyllä. Noniin, ja luonnollisesti takaa vetää. Kyllä. Sliksit on alla. On. Aika hurja kampe. Mitäs minkä verran siitä ruutia sit löytyy? Siinä on nyt paarin paineella 630 heppaa ilman välijäähytintä. 630. Ja mitäs tämmönen kartanomalli Omega sit suurin piirtein painaa? Tällä hetkellä varmaan 1600 kiloa. Sitä luokkaa. Että Joo. vähän kevennelty etupenkeistä kaikki taakse, niin raaputtu pois. Okei. Ylimääräinen. Varmaan alkaa olemaan aika kiukkunen kapine. Kyllä se on mukavasti kulkee semmoisessa vanhaksi Opeliksi. No joo, varmasti. Mitäs luulet sitten, että tuommoista aika paljon uudempaa M3 Pemaria vastaan tulee käymään? No kyllä siinä on haasteet siinäkin, että automaatti, mutta takaveto onneksi sekin. Niin. No joo.
että hänellä on automaatti ja sulla on sliksit, niin Paha vastus. Teho on enemmän ja kun on vähän kevyempi auto ja manuaali, niin saa nähdä. kyllä. Eiköhän siitä hyvät mähinnät saada aikaiseksi. Eikä, ja täysillä mennään. No nimenomaan. Ei muuta hei, kun tsempit päivän vetoihin. Yes. Kuulostellaan tähän väliin, että millaista kapellia nämä vehkeet oikein tuottaa. On hirmuinen metakka. Pelästyi siihen, että olisi liekkiä iskenyt sieltä. Kyllä ne naukuu molemmat aika ankarasti. Jaetaan tähän väliin dopit kuskeil, niin ei ala väsyttää kesken vetojen. Lähdetään sitten heti miten rykimään lentäviä lähtöjä, jotka tarjoaa Future Drivalia, vähän käytetyt autot, omaksi tai yksityisleasingillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Tsekataan millattiin käy. Aika reilusti taisi Pemari ottaa voiton kotiin, mutta ei ehkä ollut ihan optimilähtö kyllä. Eka startis lähtö oli kaikilta tosin melko epämääräisen oloinen ja 400 metrin rykäsyn päätteeksi Pemari ottaa melko selkeän voiton kotiin. Ei mä en saa mitenkään sitä kiinni. Ei oo ahdin kerkeä herätä tossa. Hallota! No morjes. Eka veto rykästy. Kyllä. Kullais se meni? Hyvin se meni. Joo. Ensimmäiseksi kerran. Pemari taisi ottaa voitohimaa. Nyt tällä kertaa tuli jo. Joo. Ei tainnut ihan optimisynchronized olla toi teidän lähtö. Juu, se lähti vähän edellä, mutta... Okei, joo. Mutta oisko suurin piirtein sama pelikirjasta seuraavaa vai? Joo. Noniin, Mennään siihen. lähdetään suorittaa. Terve! Terve. Eka veto kiskastu. Juu. Kullattis se meni. Kyllä siitä häviö tuli. No, Mutta ihan vaihteet oli kaikki, mutta ei ihan ahdin ei kerkeä heräämään tossa. Okei. Minkä verran oli sitä lähtönopeut suurin piirtein? Jossain 50. Okei. Pitäisikö teillä oli vissiin kohtuu lyhkänen se rullaus ennen kuin te käännyitte, että olisiko parempi pidemmän rullauksen kanssa vai paikaltaan tuolta perältä vai mitä luulet? Ehkä se voisi olla paikaltaan. Se voisi olla selkeämpi ainakin, joo. Mites minkä vaihteen kanssa lähdit kiskomaan? Kakkosella lähdin siitä. Okei. Oisko jotain lähtönopeuden muutosta seuraavaa vai? No jos se olisi vähän ylempänä, niin voitaisiin sillä kokeilla. Joo. Otetaan hiukan. Vaan kerkeä saamaan se vauhti tossa, niin No se on- 50kin tuntuu jo niin. Se on tietysti hiukan haastavaa, joo, mutta Kokeillaan sitä. niin, kokeillaan hiukan kovemman lähtönopeudella, millaisia käy. Näin tehdään. Jes, kiitoksia. Tosiaan, näissä kisoissa rullausmatka oli hiukan vähemmän kuin normaalisti, niin nopeuden synkkaamiselle ei lentävissä lähdöissä ollut liiemmin aikaa. Mut koitetaan vähän korkeamman lähtönopeudella ja katsotaan, että miten homma luonaa. Nyt oli tosi tasaisen näköinen startti. On ne rajui laitteet kyllä.
Tokaan veton Omega-kuski kaivaa sen paljon puhutun S:n hihast ja ampuu Rolling Launch Controlin voimin tulisesti ajokkinsa heti kärkeen. Taivalta taitetaan melko rinnatusten, Pemarin kuitenkin koko aika hiippaillessa kaulaa kiinni. Ja 400 metrin päätteeksi Opel ottaa täpärän voiton himaa. Moro moro! Toka kiskas otettu. Kullatti meni. Vähän meni tuossa alusvaihteet vähän sekaisin. Okei, onko sä itse ihan läpsinyt menemään vai? Joo, läpsi. Okei. Mut muuten niin, niin ihan hyvä setti. Ja Oli. varmaan aika haipakka alkaa tuolla maaliviivalla olemaan. Kyllä se aika lähellä. Se on aika hyvä nyt, on hyvä bugi. Kyllä. Onko sä kiskonut toi luistonesto päällä vai pois? Päällä, nyt mä otan pois. Okei, no niin, viimeiseen sillä. Joo. Ei mitään. Oisko onks lähtönopeus, oliks äsken Sama ok? Se on ihan ok. Noniin, ei mitään. Lähdetään sillä koittaa taas. Hallota! Mitäs maireeta Oppelimiestä täältä löytyy? Juu, kyllä se voitto nyt tuli, kun saatiin vähän Rolling Launchilla paineet kohilleen. Niin. No joo, sitä me tuossa noin kuunneltiinkin, että kaveri paino pikku paukutukset tuossa. Juu, että se tuli vähän aikaisemmin, mitä mä ajattelin. Okei. Haastava, mutta Joo, siinä kolmanteen se oli vähän jäi Bemari sit jälkeen tossa, kun se, Joo. jos saatais nyt vielä tasaisempia. Niin, eiköhän komiasti se jumalata niiaa kyllä tuossa noin, kun sä annat sitä rolling launchia. Joo. Mitä se suurin piirtein se lähtönopeus nyt oli? Niin luokkaa 60? Kyllä se joku 56. 56, no niin, ja kakkosen kanssa taas mentiin. Juu, että se toimii hyvin. No niin, ei Vaihteet mitään. toimii hyvin, et ei muuten. Imulämmöt vähän nousee, mutta otetaan tää veto vielä. Niin Joo. Ja aika haipakka varmaan alkaa olemaan tuolla noin maaliviivalla. Kyllä siellä joo, reilusti yli 200 on. Alright, otetaan kerta lentävä lähdöllä sit vielä. Näin tehdään. Yes. Sitten vaan samalla kaavalla kutkuttelevassa tasatilanteessa viimeisen lentävän lähdön pariin. Huijakkaa, jännäks käy. Aina hurjia vehkeet. Näytti siltä, että Omega olisi lähtenyt hytti pystys vetämään tosta noin. Ainakin juontajalla on pian hytti pystys, kun on niin hurjia laitteita. Viimeisessä lentävässä lähdössä molemmat saa nappistartin aikaiseksi ja intensiivisen kädenvääntötuokion päätteeksi Pemari ottaa voiton kotiin noin auton mitalla. Tälle kaudelle ollaan pyritty asettelemaan mittalaitteet niin, että katsojat näkevät autojen reaaliaikaiset nopeudet vetojen ajan, mutta valitettavasti tällä kertaa oltiin epähuomiossa jätetty näyttöön väärä näkymä, jossa näkyy vain vanhaa dataa. Mutta onneksi kuitenkin oikeat tulokset tallentuu taustalla koko aika muistikortilla ja nyt päästäänkin pitkästä aikaa kurkkaamaan 100–200 taulukkoa, johon Pemari kellottaa nopeamman ajan 6,56 sekuntia ja Omegan ajaksi merkataan 6,93 sekuntia. Eli eipä ollut puoltakaan sekuntia eroa näissä lukemissa. Melkoisen tasasta on. Sitten päästäänkin paikalta lähtöjen pariin, jossa Slicksail varustetulla manuaali Opelilla on todennäköisesti aika suuri pitoetu. Sitten ei muuta kuin pyöräytetään klemmit lämpimäksi ja mennään viivalla odottamaan lähtökäskyä. Mitä vittua? Valmista! Paikalle, valmi! Ihan kuin olisi jokin jatkosotaan joutunut yhtäkkiä.
Ekas paikaltaan lähdös Omegan startti on väkivaltainen ja vanhan Opelin takaiskarit joutuu tekemään kovaa duunia joka kerta kun isäntä tuikkaa isompaa tupaan. Ja 4. mailin päätteeksi nappisuorituksen tehnyt Opelimies palkitaan Ronskil voitolla. Terve, terve! Oli aika ankara startti. Juu, ihan vähän oli livakkaa, mutta ihan hyvällä fiiliksellä. Joo, ja Kaikki toimi. No niin, kaikki toimii, se on paha asia. Tosi hienosti se lähtee viivasta. Herra isäkö. Ja oli ilmeisesti Omega otti ekan paikalta lähdön voiton kotia. Juu, kyllä näin pääs käymään. Kyllä. Mitä pykälää sai pesään syöttää tuolla lopussa sit jo? Se on 4 siellä loppupuolella. No niin, et kyllä siinä mennään sit jo lujaa. Mennään. Joo, ja saman pelikirjan kanssa sit seuraavaan. Joo, näin. No niin, näin tehdään. Kiitoksia. Hallati. Morjes. Eka paikalta on lähtö naulattu. Kyllä. Kulle se meni. Tää saada launchi toimi. Okei. Vähän uutta, niin ei tiedä oikein miten toimii. Niin sä äsken testailit launchia. Ei mä laittanut. Mä menin ilman launchia lähin. Okei. Nyt testaillaan. Nyt testaa launchilla. Oliko sulla äsken luistonesto? Ei, esto pois. Okei. Ei mitään. Launchin kanssa seuraavasta vaan. Kokeillaan. Yes. Sitten vaan pehkeet viivalle ja seuraavan paikalta lähdön pariin. Katsotaan, josko molemmat sais tällä kertaa hyvän startin aikaiseksi. Valmista. Valmis. On huikeet vekottimia. Tosi tasaiselta näyttäis kans. Kyllä vaan, launch controlin käyttö palkitaan ja Pemarimies saa napakan startin aikaiseksi ja nappaa nopeasti piikkipaikan haltuunsa, jonka se myös säilyttää aina maaliviivalle asti, jossa eroa on muutama auton verran. Ja jälleen kerran mennään viimeisen lähdön pariin tasatilanteessa. Huijakkaa, mikä jännärinäytelmä tää onkaan ollut. Valmista! Paikalle, valmiit! Pemarikuski antoi pikku purnishow tohon näköjään. Viimeisessä vedos Pemarimies tarjoaa näyttävän savusoun. Liekko oli tällä kertaa luistonnasto pois päältä. No, joka tapauksessa tällä tyylillä maisema ei vaihdu kovin vikkelään ja Omega-kuski ottaa helpon voiton kotiin. Lähdetään sitten taas kurkkimaan, että millaisia lukemia ne V-boksit on kirjannut ylös. Tällä kertaa oli sen verran nopeat kapineet, että molemmat pääsee suoraan takavetoon varttimailitaulukoiden kärkikahinoihin. Taulukon kakkospaikan ottaa haltuun tänään nopeampi M3 ajalla 11,80 sekuntia. Ja Omegan ajaksi merkataan 12,19 sekuntia, mikä on manuaali takaveto autolle kyllä huikea suoritus. Ja 0-100 puolestaan taittui Opelilta 4,48 sekuntiin ja M3 ajaksi merkataan 4,11 sekuntia. Kylläpäs oli sensaatiomainen kahden täysin erilaisen auton välinen taisto. Katsotaan, että mitä ensi video tuoki sit tullessaan. Se on moro!